Joopa joo. Tässä meikäläinen säheltänyt ihan huolella kyllä nyt näiden videoiden kanssa. Kello on 20:20. Ja 19. päivää tosiaan mennään vielä. Vielä, ja meillä on se täktäkki siellä pellolla, tai ei se enää ole. Tämä on vähän niinku jälkikäteen nauhoitettua hommoa. Mutta. Tässä näyttää tuo lämpömittari. Nyt tuntuu vähän viileältä kyllä jo. Onhan se vähän viileältä. 30,9 astetta on. On meillä mittarissa. Pikkusen yli 30 vielä. Mutta nämä videot vähän niinku tuota niin siinä sattui semmonen oikein kunnon sähläys. Ja tuota niin, niinku normaalisti minun videot mennään silleen, että se on eilistä päivää. Mutta nyt ei onnistunut. Tuli vähän teknisiä vaikeuksia siinä. Mutta mennään videoon, lähdetään katsoa täktäkkiä. Joopa joo, mutta meillähän on se täktäkki siellä pellolla. Täytyy lähteä kahtomaan, mitenkä sillä menee. Jäähän jalka raapimaan maata moposta. Näissä vaihteellisissa hondissa ei oo tuota niin sitä kytkintä, mikä estää käynnistämisen, jos jalka on maassa. Mutta noissa variaattorivehkeissä, niin niissä on semmonen kytkin niin kuin vaimonkin moposta. Taisi olla näissäkin, niin tuota ei unohdu. Se on ikävä lento, jos se tökkää oikein kunnolla. Jätetäänpäs mopo tänne varjon puolelle. Otettiin vähän täydennystä tuosta emännän firmalta. Nyt mennään kattoon sitä konetta sinne pellolle. Siinä on kierrätyskuorma taas lähössä. Tää on semmonen perhe tuossa, että keräilevät noita purkkeja ja purnukoita ja myyvät niitä sitten isossa määrin tuonne kierrätysliikkeeseen. Y
Joo, käydäänpäs ensin kaahtamassa tuolta takalaajalta, joko sinne on tullut vettä. Tästä saattaa tulla pitkä päivä täkille, kun tuota niin ei sitä yleensä päästetä ihan noin tyhjille tuota peltoa. Mutta nyt siinä oli vähän kasvuongelmaa, niin annettiin sen syö nuo lannoitteet ja ylimääräiset lannoitteet, mitä tälle kuviolle annettiin, niin annettiin sen mennä ihan kuivaksi. Heinäähän se sitten työntää, mutta pienempi paha sekki. Kyllä täällä jo näkyy vettä. Tuon verran on vettä täällä. Pitäis saada reilusti tuohon putken päälle vielä. Nyt tämä alkaa olla hyvän näköistä tämä riisi täällä. Sai kunnon erikoislannoitteet. Tää meinas jäähän vähän kituukasvuseksi. Mutta eipähän siinä mitään. Kyllä se siitä. Katsotaan miten myöhään tänään männöä. Pumpataan vaikka yöhön asti, jos ei kerkiä muuten. Siinä on yksi perinteinen taimaalainen juttu tämä. Coca-Cola on muovipussissa. Kolloa ja jäitä. Sammakotkin siellä heräilee, kun rupeaa pelto saamaan vettä. Ne on ollut tuolla vähän niinku horroksessa, kun ei ole ollut vettä siellä. Ronksottaavat siellä. Tuli mieleen semmonen homma tuossa yhtenä päivänä puhuin, että Taimaassa ei ole oikein sitä pullopanttijärjestelmää, niin tuosta Coca-Colasta tuli mieleen, että onhan noissa lasisissa limsapulloissa on. Silloin puhuin vaan siitä vaihtosoodapulloista niistä, että niissä on niin panttijärjestelmä, mutta onhan noissa lasisissa limsapulloissa, mutta ei ole oikein noissa muovipulloissa ei ole. Niissä ei ole minkäänlaista panttia. Lähdetäänpäs katsoa sitä täktäkkiä. Se roksottaa tuolla pellon toisella puolella. Pikkusen kuuluu ääni. Täällähän se hyrskyttelee täktäkki ilman huolen häivää. Kylläpä on taas vesihanat näköjään aukastu meille. Tulloo vettä ihan kiitettävällä tahilla tuolta. Aamusella ei vielä tullut yhtään. Ne on ruvennut taas tänne suuntaan päästämään sitä vettä. Me ei ole vaan ihmeteltävä, että miten siellä homma edistyy? On tää venpumppailuhomma vähän tämmöstä kyttäämistä niin sanotusti. Tältä kautta ei viiti autolla lähestyä riisipeltoa. Tää on kasvanut niin umpeen jo tää tie. Muutenkin ei oo ihan parhaassa kunnossa. Täällä on aikamoisia monttuja. Mutta kyllähän ne kyllä lupas nyt, että ne korjaavat tämän tien. Saa nähdä milloin pääsevät sitten aloittamaan hommia. Ei sitä montaa vuotta oo, kun ne teki tämän oikein kunnolla. Tähän ajettiin kunnon murskeet ja karhuttiin muotoon ja sitten ne vielä
jyrällä sen tasootteli. Semmosella mikä se on, maantiejyrää, missä on se iso rautamötikkäpyörä siellä keulassa. Joku tuossa kyseli kommenteissa tarkkasilmäisenä huomannut, että meillä ei ole postilaatikkoa. Ja mihinkä meidän postit mennään? No meidän postit mennään tuonne emännän firmalle kaikki. Kaikki mitä tilataan ja puhelinlaskut ja ynnä muut systeemit. Sähkölasku tulee sähkömittarin viereen, siinä on semmoinen kotelo. Ja vesilasku tulee kaupungin toimesta sitten taas ihan eri lailla, ne joku tuo sen lapun meille kotiin. Se ei tule postin kautta, se tulee kaupungin toimesta. Samaten kun tulee jätemaksu, tulee kaupungin toimesta, niin sen joku tuo kotiin. Huuteloo tieltä, että täällä olisi. Se käy niin monta kertaa, että on kotona ja antaa sen suoraan käteen. Mutta ei ole monella muullakaan postilaatikkoa. Siinä tapauksessa posti laittaa johonkin portinrakoseen tai puuoksaan tai johonkin. Johonkin sen postin sen löytää siitä. Tietenkin jos vettä sattaa, se ei ehkä jätä ollenkaan. Meinaa lähteä hattu päästä. No, tää on näin umpeen kasvanut, ei tästä mahu edes autolla ajamaan, etteikö nuo piikkipensaat raapis auton kuppeita. Niissä on niin kovat ne piikit, ne vetää syö pitkän naarmun, kun tuommoisen läheltä ajat. Täktäkillä ei ole mitään hätää, mennään kahtoo vesitilannetta tuonne. Ei ole naapuriukkokaan vielä, mistä se myi tuota multaa, niin laittanut riisille tuota peltoa. Tämä pelto se tässä on, mitä me ruvetaan. Tai parasta aikaa vesitettä. Siellä on sammakoilla juhlat, kun on tullut vettä. Hirveä ronklutus käy tuolla pellossa. Mennäänpäs tuonne minun varjopaikalleni. Täälläkin voisi laittaa vähän heinikon torjuntaa pystyyn. Olisi mukavampi ajella. Ja mitä käärmeitä tuolla heinikossa on. Tässä auruuttaa tänne näin. Autolle kääntöpaikka johonkin tähän näin. Tähän pystyisi tekemään. Tää on vähän niin tuota niin tässä ei oikein saa autoa ympäri. Tuossa alkaa jyrkkä reuna. Tuohon kun työnnättäisiin vähän matkaa tuonne maita, niin saisi auto ympäri sinne. Olisi mukava autollakin porauttaa tänne joskus. Katsotaanpas nyt, kun mä arvelin, että mennään myöhään, mutta on siinä vielä matkaa ennen kuin on valmista. 2,5 tunnin päästä on pimmeätä. Täytyy ajaa se siihen rajoille, että ennen kuin tullaan pimeätä, niin tullaan korjaamaan vehkeet pois. Ei viti pimeällä touhuta.
vaimokin on vähän semmonen arka tuon pimeän kanssa, niin täältäkö vuotaa vettä jostakin? Käy oikein liritus. No joo. Täällä on jossakin reikä. Ja iso. Iso reikä on täällä. Tämä on tultava paikkaamaan. Joopa joo. Meidät on piiritetty. Tuolla sattaa. Ajuttajan suunnassa. Tuolla sattaa. Se meni tuolta pohjoispuolelta ohite. Onneksi ei tullut tänne näin. Ois käynyt kuraseksi tämä touhu. Tuossa on muuten noita riisikutoojien riippupesiä tuossa tämän palmussa aika paljon. Tuolla niitä on. En tiedä, ei taida näkyä, on niin kirkas taivas. Ei taida näkyä nuo pesät tästä valokuvaamalla kuin videokuvaamalla. Näkyisikö toisesta suuntaan? No eipä ne näy, kun ne mennään tommoseks mustaks tuo. Ne on kyllä hienon näköisiä pesiä, mutta ne ei nyt ikävä kyllä taida näkyä videolla. Aivan nok. On, emännän velipoika tuli ihmettelemään siihen, että mitä se täällä oikein touhua. Sillä on riisipelto tässä vähän matkan päässä. Olisikohan sinne lien menossa? Vai sitten niin tuohon? Ei ollut, kun se menee tämä kaverin luokse tänne. Täällä asuu kaveri keskellä riisipeltoja. Metsien mies niin sanotusti. Kasvatteloo kaiken näköistä kanoja ja ankkoja ja banaania ja riisiä ja kaikkea mahdollista syötävää. On hyvin omavarainen ukko kyllä. Ei paljonkaan kaupasta tarvii hakkea. Tämä on tämä vesivarasto, mistä mä sanoin, niin tuolla noitten kaikkien vesien takana siellä on meidän riisipelto. Siellä on meidän riisipelto. Joko se tuolla sattaa vai onko nuo kaloja? Tässä ei ainakaan ripostele mitään. Mutta tuolla takana tää hiekkavirma on kaivannut tähän. Tää on varmaan yli puolen kilometrin mittainen niin tämmönen 20 metriä syvä monttu. Tämä itse asiassa, mikä tässä ihan etualalla, niin se on erossa noista, mitä tuolla taaempana on. Taaempana on, mutta sieltä tuolta taaempaa saadaan. Sorsakin lähti sieltä. Lenti tuonne kavereitta sen luokse. Sieltä saadaan vettä tarvittaessa sitten, jos rupeaa olemaan muualla vähissä. Sitä hiekkavirmaa ei tuo vesi kiinnosta. Saapii pumpata niin paljon tuosta kuin haluaa. Tuolla alueella itse asiassa ne ei ottanut sitä hiekkaa tuolta ollenkaan. Eivät ruopanneet sitä pohjaa. Se oli niin huonoa hiekkaa, että se ei käynyt kaupaksi. Ne otti vaan nuo mullat, eli saveet tuosta päältä. Tuolla saattaa rankasti kyllä tuolla ajuttajan suunnalla. Pieni sadekuuro on, ei levity isolle alalle, mutta kyllä saattaa rankasti.
Onneksi ei sattuna meille. Kokeillaanpas pääsisikö tuosta vielä vaihtoehtoreittiä. Reittiä menemään meidän pelloille. Tämä se vasta umpeen kasvanut tie onkin. Tämä tehtiin samaan aikaan silloin tämä tie kunnostettiin, kun tuo tie mitä normaalisti ajetaan. Tuolla, tuossa on tuo kastelukaavan kanava, niin normaalisti ajellaan tuolla oikealla puolella. Mutta täällä ei ole enää kuin mopoon mentävä tie. Ei, nämä on yli 3 metriä korkeata tuossa. Tästä jollain kauan sitten videolla niin ei päästy läpiitä, mutta sen jälkeen, että tää vähän raivas, on näköjään taas kasvana. Mutta katsotaan, päästäänkö läpiitä. Jos ei päästä, niin sitten käännetään ympäri. Täältä ei kyllä paljon maisemia näy. On tuo heinä niin korkeata. Tää on sen takia kasvanut näin umpeen. Tässä ei juurikaan ole liikennettä tällä tiellä. Tässä on yhdellä ukolla riisipelto kohta tuossa. Näkyykin tuossa. Mä en muista mikä sen nimi on, mutta mä sanon sitä aina lännen mieheksi, kun sillä on aina semmonen Stetsoni päässä. Tähän loppu meidän matkanteko silloin kauan sitten videolla. Tää oli ihan ummessa. Saapa nähdä pääseekö nyt läpi. Kyllä tänne ainakin polku vie. Oho! Rytkähtelö. Yritettävä suojata tuota kameraa, että ei ota noihin lehtiin kiinni. Se kun leväyttää linssiin, niin kyllä tästä taitaa nyt päästä läpi. Tai ei kyllä mikään käy kehuminen tätä tietä. Tässä on ollut samanlainen tie kuin tuolla toisella puolellakin. On kyllä kasvanut ihan kunnolla umpeen. Tää on tästä joku mopolla joskus ajellut, kun vähän tämmönen polun tapainen on tässä keskellä. Tamppaantuna ura. Siinä on meidän yksi vesvarasto tuossa. Ja se on tällä hetkellä vähän niinku kalavarastokin. Siellä on kyllä kallaa. Annetaan kasvaa vielä. Katsotaan sitten, että myyväänkö noin niinku suoralla kaupalla, että joku saa pumpata vai otetaanko itse. Sitä ei vielä tässä vaiheessa tiedä. Nämäkin riisit tässä alkaa pikkuhiljaa olemaan tulentumisvaiheessa. Ei ihan niin pitkällä vielä kuin tuolla toisella pellolla, mutta kuitenkin. Eipä osunna vesisatteet meille, mikä on hyvä asia. Täällähän se päkättää vielä. Mokooma. Sillä on ollut nyt koko päivä homma tässä. Vesi ei ole laskenut yhtään. Päinvastoin noussut.
tää tullaan nyt niin paljon tuolta. Joopa joo, tässä pieni tauko paikalla. Kello alkaa olla 6:10 ja mä lähden tästä kohta kotia kohti kahtelemaan, että josko sieltä sais kyytiä tänne pellolle. Tulis keräämään nuo härvelit pois. Kyllä se nyt alkaa olla sitä aikaa, että niin kerätään pois, ei tarvi pimmällä sitten. Ei tarvi viritellä perävaloja täktäkkiä. Semmosetkin siihen löytyy. Tuli mieleen tuossa semmonen tarina, että tässä kun istun tämän ämpärin päällä, mulla on tässä tämmönen vanha ämpäri, millä pelto on joskus tulupattu. Tulupattu, mutta se on halennut, niin se viettää eläkepäiviä nyt tässä minun penkkinäni. Tuolla toisella pellolla aikanaan samanlainen tilanne, että siellä on kanssa tämmönen ämpäri, missä mä aina istuskelin puun juurella, niin yhtenä päivänä oli ihan halavattun kuuma ja menin sinne puun juurelle istuskelemaan ja istuin ja söin sinne jotain rillikannoa ja jotakin juotavatakin oli siinä ja mä ihmettelin, että tuntuu niinku tää ämpäri niinku, että ihan niinku se liikkuisi tai täristäisi tai kopistaisi jotenkin ja että no mikä siellä nyt voi olla. Nosti ämpäri, niin siellä on semmonen toista metriä pitkä koopra tuolla ämpärin keskellä. Se on mennyt jostakin siellä vissiin koloon ollut, niin se on mennyt sinne viettää aikaa, kun nosti ämpäriä, niin koopra nosti näin ja minä laitoin ämpärin takaisin ja sanoin, että kiitos vaan ja näkemiin, mutta myö ei mahuta kyllä samalle tontille. Ja sitten myöhemmin niin kun tämmönen ämpäri on ollut, niin on kyllä vähän niin kuin silleen kaukaa aina nostanut ennen kuin mä istumaan. Siinä minä istuin koopran päällä varmaan 20 minuuttia. Se ei varmaan sitten, kun mä istuin siihen, se painui se ämpäri sen verran, että se ei päässyt sieltä pihalle. Mutta jos se olisi päässyt, niin se olisi tuikannut pian varpaaseen. Ja nyt meidän on kyllä lähettävä pikkuhiljaa kotiin päin, muuten mennään hämärä hommiksi nämä. Joopa joo! Näin sitä mennään taas. Vaimon kyyjillä. Lähän hurjastele. Vaimon kyyjillä keräämään vehkeitä pois. Sieltä kun hialiska tullaan tuohon eteen, niin me ollaan yhtenä mylläkkänä sen jälkeen. Ajelet niin kovaa. Tuntuuko mitään kovaa siellä takana? Ei se nyt se ole, kun se on kaljapurkki. Otin kaljapurkin emmäksi. Vai joo, aletaan olla perillä. Siellähän se täkki hyrskyttää. Eikä tuu pusuue palaakaks. Joo. Ei muuta kuin kerätään tämä kirnuus tästä pois. Alkaa ilta tulemaan ja pimmätä. Eipä tullut kommaata auringonlaskua tälle päivälle. Pannaan vähän ajovaloa päälle. Täkki. Se on vielä näillä kierroksilla vähän himmeä, mutta sitten kun ajellaan, niin kyllä se siitä kirkastuu. Kyllähän se vähän pimmeää asti meni, ei ihan pilikko pimmeää vielä. Hattukin lentipäästä, kun tuli tuulen puuska.
Onneksi lentin tuonne lavalle, koska on siellä. Eipä tuo haittaa, että se meidän kotiika mulla on. Tai tässä mikä mennään tuossa haastelun kanavan vieressä, niin tässä on nykyään katutalo. Ei ole vielä montaa kuukautta ollut. Tuolla meidän kotitiellähän on ollut jo niin kauan kuin siinä on asunut, mutta tässä ei ole vielä ollut. Ollaan jo melkein kotoa. Tässäkin on muuten valot, mutta takavaloja ei ole mukana, kun arvelin, että kerkiä valonsa aikaa kotiin, mutta et ihan kerin. Huomaanko, että on 15 minuuttia myöhässä. Siihenpä se sammui täktäkin elämä tältä päivää. Saa leppäillä rauhassa sinä, kunnes taas lähdemme. Joopa joo. Eikö siellä niin? Ei. Joopa joo. Pimmeähän siinä kerkesi melkein tulla ja kerkeski. Nyt on jo pilkkosen pimmeätä. Kello on 7:20. Ja. Tuossa tuli juurikin tällainen kommentti. Kommentti tuosta Maakke laittoi. Tuosta peltorottien syömisestä täällä. Nehän ei siis ole mitään niin kuin viemärirottia. Ne ovat rotansukuisia eläimiä, mutta ei ne varsinaisia semmosia jätteen syöjiä ole. Ne syö riisiä pääasiassa ja muita kasvien siemeniä, mutta rotaksi nimettyjä eläimiä kuitenkin. Ja sen lihalla on täällä aika kova kilohinta. Tietääkö minä paljon on rotan lihan kilohinta nykyään? Rotta, peltorotta. Paljon maksaa torilla kiloa? Se on laitettu. No niin, eli kun mä tuossa videolla sanoin, niin videolla sanoin, että se on aikanaan ollut ainakin kalliimpaa kuin sianliha. Sianliha, niin sianliha on pikkusen päälle 200 patia kiloa. Ja rotanliha on 280 patia, lähemmäs 300 patia kiloa. Eli se on tavallaan niin kuin herkkua täällä ja harvinaista herkkua. Mutta tämä Makken kommentti menee tässä näin, että meneekö se rotanliha niihin parempiin turistiravintoloihin vai minne? Todellakaan ei mene mihinkään turistiravintoloihin, vaan se on niinku paikallisten oma herkku. Turistiravintolasta et sellaista löydä. Monesti ihmetellyt Helsingissäkin sitä lihan makua, mutta nyt tuokin selvisi. Ei. Et löyä Helsingistä semmoista ruokaa. Et missään ravintolassa. Aikanaan Las Palmasissa myös tarjoilevat rottaa ja naapurissa nyljettiin koiria piiviksi. Las Palmasissa ei myöskään ole tällaista. Ainakaan turistien kohdalla. Aika onneton kommentti, mutta annetaan se nyt olla tuolla, jos se herättää vaikka keskustelua. Mutta ei se todellakaan näin mene, että jos sä menet johonkin turistiravintolaan, niin sulle syötetään rottaa. Rottaa, kun tilaat possun pihvi tai jotakin. Ei se mene näin. Eikä löydy Helsingistä, eikä löydy Las Palmasista tällaista ruokaa.
Ei löydy koiraa, ei löydy rottaa. Kyllä nämä on ihan paikallista, ihan omia herkkuja. Se rotta siinä ehkä on vähän paha sana, koska sehän ei ole varsinainen rotta. Rottahan on semmoinen, mikä syö tuolla viemäreissä ja roskiksissa, mutta nämä on sellaisia elukoita, niitä on kahta erilaista. On iso ja pieni versio. Isompi on Noob Hook. Ja yleensä se pieni ei ole muuta kuin Noob. Niin siis mitä suomalainen käsittää rotalla ja tällä rotalla, niin niillä on eroa kuin yöllä ja päivällä. Ihan hyvä liikkuvissa on. Mutta kello alkaa olla 7:30 täällä ja minun pitäisi ruveta lattailemaan tätä videota pikkuhiljaa tuonne purkkiin. Ja me pallaillaan huomenna asiaa. Niin, semmoinen asia vielä, että täytyy nyt, mikä multa hävisi se video eilisen päivän osalta. Elikkä se olisi niinku 17. päivän video. Semmonen hukku minulta nyt tässä ja täytyy koettaa saada se tuolta pilvestä vielä takaisin, jos se sieltä löytyy, niin kunhan pääsen tietokoneelle, niin laitetaan sitten se tuplavideopäivä, jos se sieltä löytyy. Otapas nyt kukaas täällä kommentoikaan. Tuossa, joo. Se oli Teija, kuka kommentoi, että hyvä, kaksi videoa, jee. Mutta se ei nyt kyllä toteudu. Minä ehkä huonosti vähän artikuloin sillä videolla, että tänään on tehtävä kaksi videota, mutta se oli vaan tehtävä sen takia, että minä paikkasin niin kuin tämän päivän ja huomisen päivän videot. Eli nyt minä kun tässä puhun, niin tämä video tulee teille huomenna. Jos mä saan sen yhden ylimääräisen videon sieltä pilvestä palautettua, niin joku päivä tullaa tässä vielä kahden videon päivä sitten. No, tässä on nyt puhuttu kyllä turhaankin vielä jo vaikka mitään, niin päätetään tämä video tähän. Se on moro.